Niin. Ei tuon kummempaa. Kuuluuko tää mikrofonin kautta paremmin ehkä? Joo, se varmaan kuuluu nyt. Mikki on vain kameralle. Aha. Älä säädä sitä, mikki on vain kameralle. Selvä. Mikäs se on sitten toinen mikki? Okei. Okei, kyllä miehellä ääntä riittää, ettei siitä ole puutetta kyllä. Että tervetuloa vaan kuuntelemaan tätä minun esitystäni. Olen Antero Jouho Ykkönen Kiloviski Naantalista tullut ja Turun laivaston radioamatöörien edustajana täällä sitten hiukan puhelen näistä vanhoista sotaradioista, tai niin kuin me rauhan miehinä puhumme ehkä perinneradioistakin enemmän. Mä olen tosiaan jakanut tämän hiukan useampaan osaan tämän esitelmän, sen takia mä panin sieltä Soran radio. Mutta kuitenkaan tietenkään kovin monesta radiosta ei voisi puhua sikäli, että niitä kuitenkin on niin paljon erilaisia ollut, mutta minua rupesi kiinnostamaan tässä ihan tuo varhainen historia ensiksikin, että miten tuo sotilasradiopuoli sitten tuli Suomeen, ja ehkä katson hiukan ennen myöskin sitä varhaisempia tapauksia, mitä venäläiset ovat täällä touhuneet, ja otan siihen nyt sitten lähinnä esimerkiksi tuon turkulaisen Vähäheikkilän sotilastukikohdan. Eli lähdetään sieltä vuodesta 1915 jo menemään. Ensimmäinen maailmansotahan alkoi vuonna 1914 ja venäläiset tuli myöskin kova hätä sitten alkaa linnoittaa Itämeren ranta-alueita lähinnä Pietarin puolustuksen vuoksi. Ja niinpä Turkuunkin rakennettiin varsin suuri sotilaskasarmi sinne Vähäheikkilään, joka nykyään on Heikkilän nimellä. Ja siellähän toimi sotaväenosastoja senkin jälkeen. Ja tänäkin päivänä esimerkiksi Merivoimien esikunta on siellä, mutta nyt jo siitä päärakennuksesta kuitenkin pois muuttaneena menneet sinne luoliin. Tuo päärakennus puhutaan usein linnasta, ja se on valtavan suuri kokoinen, ja oikeastaan se on ihmetelty aina sitä hiukan, että minkä takia toi onkin niin suuri kuin se on. Ja kuitenkaan oikein mitään tietoa on ollut sen käyttötarkoituksista. Ja on arveltu sitten, että siinä on ollut sairaalarakennus ja niin poispäin, mutta nyt sitten on tullut tietoa esille lähinnä venäjänkielisistä dokumenteista, että se ei ole suinkaan sairaalarakennus. Tosin siellä sairaala, pieni poliklinikka on piirroksissa kyllä esitetty, mutta venäjänkielisissä nimissä siitä käytetään nimeä Läntisen viestipalvelun keskusasema Turku. Eli Läntisen viestipalvelun keskusasema Turku. Tällä nimellä se on piirustuksissa. Ja nyt kun tiedetään tämä tieto, niin se asettuu kyllä mun mielestä aivan uuteen valoon se rakennuksen käyttöhistoria. Siinä oli koko Venäjän armeijan, Venäjän laivaston tärkeä solmupiste. Liittyen tähän Pietarin puolustukseen, niin rakennettiin 10 linnaketta, jossa kaikilla oli radioasemat, ja 24 havaintoasemaa, missä oli aistivaraista tiedustelua. Lisäksi tämän yksikön toimintaan kuuluu viesti- ja tiedustelun lisäksi myöskin merivalvonta. Ja sitä varten Heikkilässä oli 6 merilentokonetta, 4 hangaaria näitä koneita varten, plus vielä paljon muuta infrastruktuuria rakennettuna siihen ison kasarmin ympärille, tai siihen linnan ympärille. Muun muassa kasarmirakennuksia, jossa esimerkiksi 50-luvulla oli vielä viestitoimintaa harrastettiin. Ehkä täälläkin voi olla joku, joka Teukka esimerkiksi on ollut siellä asemalla tai siellä rakennuksessa varusmiesaikanansa.
Pitää vähän suuta kuivaa. Ei ole vodka. Ja tosiaan, niin kuin mä mainitsin, niin on kaikki tähystysasemat ja viestiasemat kaapeloitiin sitten samaan klimppiin ja kaikki kaapelitieto tuotiin sitten niistä siihen Heikkilän asemalle, Vähä-Heikkilään. Vähä-Heikkilässä oli myöskin suuri radioasema ja se on tänäkin päivänä pystyssä siinä heti kun portit tullaan sisään, niin oikealla puolella on viestiasema ja siellä oli varsin suuritehoinen lähetyslaitteisto, mutta on myöskin kuuntelulaitteistot, joilla kuunneltiin Saksan keisarillisen laivaston sota-alusten liikkeitä Itämerellä. Ja niitä analysoitiin ja niistä tehtiin tietoa. Mutta tietenkään tämä kaikki ei kauaa kestänyt, koska Venäjällä tuli vallankumous ja bolshevikit pääsivät valtaan ja vuonna 17 sitten tämä jo tyhjättiin tämä asema ja venäläiset lähti sieltä pois ja tuhosivat siellä olleen radioaseman myöskin. Siellä oli kipinä lähetyslaitteistoja samanlaisia kuin Suursaaressa oli ja monessa muualla, muun muassa Tampereella ja eri puolen Suomea oli näitä asemia olemassa. Myöskin Vaasassa esimerkiksi. Nuo asemat kyllä kunnostettiin sitten suomalaiset kunnosti ne kuntoon ja vuonna 2020 ne annettiin radiopataljonan käyttöön ja sitten ne tuli laivaston käyttöön 25. Mutta sitten tietysti laitteistokin oli jotakin muuta. Ja mitä radiotoimintaan muuten tulee, niin se oli viranomaistoimintaa hyvin pitkälle siihen aikaan. Lennätin verkosto oli rautateiden ja viranomaisten käytössä ja niin poispäin. Suomessakin kyllä tietysti esiintyy sitten harrasteluporukkaa, jotka alkoivat kiinnostua tästä salaisesta toiminnasta. Se oli hyvin salaista toimintaa ja Heikkiläkin sijaitsi siihen aikaan kaupungista katsoen niin kyllä aivan syrjässä ja varmasti herätti hiukan kiinnostusta sitten, että miten siellä kaikkia touhutaankaan. Ja jo vuonna 17 esimerkiksi Lautkari teki ensimmäisen lähetin vastaanottimensa. Tigerstetti teki omat laitteensa ja monet muut, joita sitten maan alla ikään kuin käytettiin. Ja Tigerstettihän kyllä joutui ansaan ja alkoi pitää yhteyttä venäläisen sotalaivan kanssa, josta hänet sitten nadautettiin ja narrattiin käymään se lesikunnassa. Sen jutun varmaan useammat tunteekin. Mutta Lautkari tekee esimerkiksi kokeita Pyhäjärven saaristoalueella. Ja hänellä kun oli vain lähetin ja vastaanotin, niin kuuluvuuskokeita tehtiin sillä tavalla, että toinen souti vastaanottimen kanssa ja Lautkari rannalta lähetti ja sitten aina nenäliilana sitten heilutettiin, että mennään se kuuluu. Ja sitten kun tuli horisontti vastaan ja vähän saariakin, niin ja aistivarainen toiminta loppui, niin sitten tietysti ei kauemmaksi päästy. No sitten alkoi tuo jääkäritoiminta, joka itse asiassa oli sitten kova sysäys sotilasradiopuolella, tietysti radiokaluston vastaanottoon. Ja Liibaussa sai noin 54 suomalaista jääkäriä sai viestikoulutusta. Tosin suurin osa niistä oli tässä puhelinpuolen ihmisiä, mutta noin 20 sai radiopuolen koulutustakin. Ja he pääsivät sitten vielä kokeilemaan sitä Itä-rintamalla jonkun verran käytännössäkin, että miten se toimii. Tuossa esimerkiksi alemmassa kuvassa niin näkyy tällaisia rattaita. No niistä tulee ehkä tuosta, mä kerron niistä vähän myöhemmin lisää. Mutta jo ennen vapaussodan syttymistä osa jääkädestä tuli Suomen puolelle. Saarmaa
Artturi Saarmaa lähti Saksasta rautateitse, vastaanotin mukanansa perustaakseen Vaasaan salaisen radioaseman. Oli tarkoitus saada saksalaisilta tietoa sotaväen manövereitä varten, ja saksalaiset lähetti Suomeen tietoa joko liibausta tai sitten tuli releoituna, välitettynä erään saksalaisen sotalaivan kautta, joka oli Ahvenanmaalla. Sitten Virossa oli myöskin lennätin yhteydet Suomeen, jotka toimi kyllä koko sota-ajan hyvin, ikään kuin varayhteytenä. Tai ei se nyt oikeastaan varayhteys ollut, kyllä sitä käytettiin niin paljon. Ja näistä jääkäreistä toinen radioasema tuli sitten sukellusvene Kuuseen 57 mukana. Siinä oli 8 jääkäriä, joista 2 oli viestikoulutettuja. Oli Ekberg, josta tuli myöhemmin isokin viestialan ukkeli tänne, viestitarkastaja. Ja sitten oli Yrjö Tenhunen. Ja heidän mukanaan oli sitten, sukellusveneellä tuotiin myöskin sitten sotatarviketta, mutta kuten ymmärrätte, niin sukellusveneeseen ei voi lastata kovinkaan paljon tavaraa, ja sitä oli ehkä noin 2 tonnia suurin piirtein. Se on hyvin vaikea saada veneeseen ylipäätään tavaraa, koska sukellusveneen stabiliteetti häiriintyi kovasti. Ja sitten siinä oli lisäksi nämä 8 jääkäriä. Ja sitten oli radioasema, Ekbergin radioasema, ja sitten oli Saarmaalle latauslaite, ja sitten oli lähetinlaite, ja sitten jotakin muuta, mauseripistooleita ja räjäytysaineita ja tällaisia termiittipanoksia, tällaisia, millä päästiin sitten jo tekemään tihutyötä kovasti. Ja tämä, voi ottaa seuraavan kuvan. Mä oon tästä jo puhunutkin näköiset puolet, mutta okei. Toinen asema tosiaan tuli Vaasaan, ja se tuli maita pitkin Uumajaa ja sieltä sitten venekuljetuksena Suomen puolelle. Ja itse asiassa jäivät jonkun verran kiinnikin ruotsalaiset tullimiehet, ne yllätti, ja sitten jouduttiin pistoolin kanssa heilumaan, että päästiin niistä pakoon. Pojat kyllä sanoo, että me olemme aktivistia, ja ruotsalaiset tiesi kyllä, että mitä Suomessa on meneillänsä, ja yrittivät sillä livulla sitten päästä pinteestä, mutta kuinka ollakaan, niin tullimiehet oli ruotsalaiset kovia ja sanoivat, että nyt vaan tuonne tulliin ja sitten katsotaan kaikki paperit ja kaikki teidän vehkeet ja muut. Ja siellä oli myöskin aseita sitten mukana tietysti ja kaiken näköistä niin sanottua kiellettyä tavaraa. Mutta näin tuli tämä laite. Lähettimet oli niin raskaita kuitenkin vielä, että Saarmaa ei saanut lähetintä tuotua, vaan pelkän vastaanottimen. Ja hän perusti sitten Vaasassa tämän aseman Vaskiluotoon. Jos mä oikein muistan, mä olen joskus opiskellut 5 vuotta Vaasassa, että mä periaatteessa vähän muistan vielä siitä, mutta se asema sijaitsi Huvilassa, kun mennään Vaskiluotoon, niin heti oikealla puolella. Tällainen perimätieto mulla on jo siltä ajalta, kun mä olin siellä. Vaasalaiset tuntee sen tarinan. Ja sitten tilanne, kun hiukan meni eteenpäin, niin tämä kaikki tapahtui nyt 12.11. lähti se sukellusvene matkaan. 17. päivä 11. se oli Suomessa, ja sitten se saatiin seuraavalla kuulla noin kuukauden päästä sitten se Ekbergin asema sinne Kolosaaren toimintavalmiuteen, mutta hänkään ei uskaltanut käyttää siellä lähetintä sen takia, että Santahaminassa oli venäläinen radioasema, se olisi paljastunut kyllä heti sitten. Ainoastaan otettiin vastaan sanomia sitten näille molemmille asemille. Tässä on aika harvinainen kuva, ei ole kovinkaan paljon. Tämäkin on jossakin hyvin vanhassa lehdessä ollut tämä kuva Ekbergistä. Tämän aseman peitenimi oli Maatsa.
Ja siellä näkyy vähän heikosti niitä sen aikuisia laitteita. Ne on ollut tällaisia pieniä kofferradioita, eli matkalaukkuradioita. Vaasassa oli sitten joulukuun lopulla oli toinenkin episodi, missä Saarmaa valloitti sananmukaisesti venäläisen radioaseman. Hän käveli sinne sisään ja vartiomies alkoi tietysti molottaa venäjäksi kaiken näköistä, mutta hän kielitaitonsa vedoten ja käsi liikkeellä elehtien, niin pääsi pujahtamaan sitä sitten sinne radioasemalle ja siellä oli venäläiset viestimiehet parhaillaan töissä ja hän pistoli louhaten keskeytti aseman toiminnan ja komentti nämä äijät pihalle ja muita samanhenkisiä suomalaisia odotti sitten siellä portin ulkopuolella ja nämä vangittiin ja näissä saatiin se koko asema täysin toimintakykyisenä ja muutaman päivän päästä se oli yhteydessä ruotsalaisiin asemiin. Suomessaan ei ollut tuolloin vielä sitten varsinaisesti vastaanottoasemia. Tai oli, mutta oli venäläisten rikkomia. Ja tässä on kuva tällaisesta rattaille sijoitusta hyvin kevyestä asemasta. Tämä kuva näkyy aika monessa tapauksessa, aina tulee vastaan tuolta historiasta. Ja suomalaiset sai kalustua sitten venäläisiltä ja tämä radioasema on itse asiassa lentokoneiden maa-asema. Eli heillä oli silloin jo saksalaisilla oli lentokoneissa radioita ja tämä oli lentokone maa-asema. Ja näitä tuli 4 kappaletta Suomeen sinne sitten pääjoukkojen mukana, kun Vaasaan laivalla tulivat nuo jääkärit. Ja siinä samassa tuli myöskin yksi 1,5 kilowatin lähetin, joka siirrettiin Mikkeliin. Mutta nämä asemat oli ensin sitten vähän koulutuskäytössä, mutta sitten jo aika pian rintamalla ja 2 näistä ainakin pakattiin rautatievaunuihin ja olivat sitten Vilppulan rintamalla sodan loppuajan. Ei ole valitettavasti. Oliko siinä CV-asemia siis? Mitä? CV-asemia ilmeisesti. CV-asemia, mutta näissä saattaa olla myöskin puhemahdollisuus jonkunlainen. Mutta mä en ihan tarkkaan näistä tunne näiden ominaisuuksia. On kyllä muistelujuttuja myöskin sitten näiden koulutusvaiheista, että kun niitä oli 4 asemaa, niin oli myöskin 4 innokasta porukkaa ja mitä nopeammin saatiin se asema pystytettyä ja ennen kaikkea tämä masto ylös, niin se oli aina voittaja, mutta se ei aina riittänyt se, että kuinka nopeasti masto oli ylhäällä, vaan sen oli oltava myös prikulleen suorassa. Se voitti sitten, jolloin oli parhaiten pystytetty asema. Mä epäilen, että nämä oli siellä jossakin aika pitkillä taajuuksilla vielä. En osaa sitäkään ihan tarkkaan sanoa, että missä olivat, mutta siellä jossakin ehkä 3 megan paikkeilla. 2-3 megan. Ja sitten kun tämä viestitoiminta tietysti aika nopeasti alkoi vakiintua ja oli pakko vakiinnuttaakin se, kun kalustoakin saatiin, niin Riihimäelle perustettiin kenttälennätinpataljoona, Santahaminaan perustettiin radiopataljoona, Viipurissa oli erillinen kenttälennätin komppania. Ja sitten kun huomattiin tässä kaikessa radiohurmassa, että onhan ne puhelinmiehetkin viestimiehiä, niin nekin sitten ympättiin tähän toimintaan mukaan. Ja niin syntyi Santahaminaan viestipataljoona 1, Riihimäelle viestipataljoona 2 ja erillinen viestikomppania Viipuriin. Ja tällä kokoonpanolla on sitten toimittu ihan talvesta asti. Sodan jälkeen ruvettiin saamaan sitten, ne kipinän lähettimet oli tietysti kauhean raskaita ja vanhanaikaisia ja hankalia käytettäviä, niin Saksasta saatiin ostettua putkilähettimiä, jotka oli jo aika pienikokoisia ja moderneja. Viestikalusto oli ostettu tietysti jo vapaussodan aikanakin, mutta se oli
jaettu sitten eri puolille Suomea ja viestimiehistä oli suuri pula, että itse asiassa osa kalustoa jäi kyllä vähän niin kuin käyttämättä. Kukaan ei ymmärtänyt oikein niiden päälle. Ja jos ajatellaan tuota koulutusta muutenkin, niin Mikkelissä perustettiin heti, kun se 1,5 kilowatin asema tuli sinne, niin viestikurssi. Mutta jo tätä ennen oli Kokkolassa ollut viestikurssi, jossa oli ollut lähinnä valtion rautateiden sähköttäjiä. Mutta ne lähti heti viikon päästä sitten rintamalle, nämä kaverit kaikki. Ei ole ihan tarkkaa tietoa sitten, että olivatko he sitten niissä tehtävissä vai jossakin muussa. Ylipäätään se tekniikka tuli pikkusen laahas perässä, kun oli kova into vaan päästä sinne rintamille ukoilla ja laitteet tahtoivat vähän unohtuakin siinä vaiheessa. Mutta jokainen näistä asemasta kuitenkin oli käytössä ja toiminnassa. Ja sitten kun saatiin verkkoa pystyyn, niin toiminta parani entisestään. Sitten 20-luvun kalustosta niin tietysti oltiin vielä hyvin raskaissa ja vikaherkissä laitteissa ja kaikki oli vielä uutta ja henkilöstön taitokaan ei välttämättä ollut vielä kaikkein parasta, mutta eteenpäin mentiin kovaa vauhtia. Sekalaista tavaraa osa oli venäläisiltä jäänyttä, osa oli Saksasta ostettua, osa oli ostettu jostakin muualtakin vielä. Ja yhdessä mentiin tietysti kenttäpuhelinkaluston kanssa radiokalustoa kehittäen. Kenttäpuhelinkalusto on tietysti jo huomattavasti parempaa kestävyydeltänsä, sikäli kun piuhat vaan kestää siellä maastossa, mutta puhelinlaitteet oli jo varsin lujatekoisia ja kenttäkelpoisia. Sitten virran tuotanto tietysti oli metsässä hyvin haastavaa ja tuollaisen radioasemaan kuuluikin sitten melkomoiset virran tuottogeneraattorit. Muun muassa sinne Saarmaan asemalle ja Ekbergin asemalle tuotiin Saksasta POS-nimiset generaattorit, jossa oli pieni polttomoottori ja generaattori, että ne oli jo hyvin samannäköisiä kuin tänäkin päivänä kuitenkin noin karkeasti ottaen. Ja 30-luvulla alettiin tehdä paljon uusintahankintoja, mutta aina laatiin määrällisesti perässä viestikalustossa, että monesti jo laitteisto kuului jo pelkästään harjoittelukäytössä ja koulutuskäytössä niin huonon kuntoon, että ei ollut varsinaista reservistöä olemassa. Ja sitten kun suursota alkoi siinä olla näkyvissä, niin sitten myöskin hankinnat ulkomailta alkoi olla aina vaan vaikeampia ja vaikeampia, koska monet maat tietysti halusivat varata laitteet omaan käyttöönsä. Siinä on vanha C-radioasema jossakin Santahaminassa kuvattuna tuossa. Ja sitten kun talvisota alkoi, niin kenttäradioita oli noin 240 kappaletta olemassa ja 50 niistä oli ainoastaan puheradioita. Ja hyvin sekalaista tarviketta, hyvin kulunutta koulutuskäytössä jo suorastaan. Ja tämä oli noin 30% siitä tarpeesta, mitä oltaisiin tarvittu. Eli kyllä talvisotaan lähdettiin ainakin kyllä melkein housut kintuissa tässä asiassa. Ja kyllä kakkeria vuodatuksia on kyllä sitten kuulunut niistä raporteista, jotka viestipäälliköt ja vastaavat sitten antoivat. Eli laitteita olisi ollut paljon enemmän oltava ja myöskin sitten niitä olisi pitänyt voida korvata sitä mukaan, kun niitä käytössä tuhoutui. No jatkosodassa sitten viestijoukkojen määrä oli kaksinkertaistettu ja mentiin uusiin organisaatioihin. Talvisodan kokemukset oli varmaan hyviä siinä mielessä, että pystyttiin näkemään se asia aivan eri mittasuhteissa. Aloitettiin mittavat
materiaalihankinnat, muun muassa kotimaista radioteollisuutta. Hyvin monta tehdasta rupesi tekemään sotaväellä tavaraa ja sitä rupesi tulemaan kyllä sitten aivan eri tahtia kuin aikaisemmin. Perustettiin muun muassa viestikeskus Lokki Mikkeli ja niin poispäin. Eli eteenpäin mentiin. No nyt mitäs kello on? Onko mä puhunut tässä jo kauan? Tästä päästäänkin mukavasti nyt tähän kyyneleeseen sitten. Kyynelradioon, eli jos ajatellaan sitä 30-luvun loppua, niin silloin tehtiin jo monenlaisia viritelmiä. Tiedettiin kyllä hyvin tarkkaan, että tarvitaan partioradiota, kun jo sodassa toimitaan. Ja tällaisia kehitelmiä ja yrityksiä oli, mutta ei vielä kovin mitään vakavaa kuitenkaan sitten. Että muun muassa Lautkari teki omia kokeiluja ja Töyrylä teki omia kokeilujaan ja kokeiltiin tällaisia. Radioamatöörit käytti hyvinkin pienikokoisia laitteita ja nähtiin, että sieltä voisi kyllä sitten näitä ammentaa myöskin sitten sotilaskäyttöön. Ja Rangvan Lautkari oli kyllä kätevä mies siinä mielessä, että hän oli hyvin nuoresta pitäen jo sitten ollut radioiden kanssa tekemisissä ja rakennellut niitä radioamatöörinä. Ja hän oli tuollainen hyvin työteliäs kaveri kaiken puolin, tunnollinen ja työteliäs. Ja hän esimerkiksi piti ensimmäisen kaksipuolisen radioamatööriyhteyden Turun ja Hangon välillä Lindellin kanssa 1922. Sitten ruvettiin siinä 40-luvun vaihteessa talvisodan aikana miettimään jo tarkemmin sitä, että nyt kyllä täytyisi saada jotakin näkyvää aikaan. Talvisodassahan ei ollut vielä varsinaista viestipartiotoimintaa sillä tavalla, kun se tulisi olemaan sitten jatkosodassa myöhemmin. Koska jos kuvittelette, niin talvisota oli kuitenkin erittäin intensiivinen sota. Jouduttiin olemaan täysin puolustuskannalla. Ei ollut aikaa eikä oikein tilaakaan mennä katsomaan naapurin puolelle partion mielessä. Mutta kyllä niitä partioita muutamia lähti kuitenkin menemään, mutta radiokalustetta ei heillä vielä ollut. Paitsi ihan sitten talvisodan loppupäivinä lähti partio, jolla oli tällainen kofferiradio, joita Lautkari oli jostakin hankkinut. Ilmeisesti se on ollut ihan sama radio. Tai sitten se on voinut olla ehkä tällainen omakin kyhäelmä, mutta siitä ei ole ihan tarkkaa tietoa, koska se on vain mainintoja, että tällainen radiopartio lähti matkaan. Ja itse asiassa he tulivat pois vasta, kun oli jo rauha tullut, niin pääsivät sieltä pois. Eikä itse asiassa tietäneekään myöskään sitä, että rauha oli tullut. No, se oli ensimmäinen kokeilu niistä. Sitten perustettiin tällainen työryhmä kehittämään partioradiota. Ja siihen tuli aika varhaisessa vaiheessa myöskin tällainen Holger Jalanderin mukaan, mikä oli diplomi-insinööri, nuori mies, Nuoren Voimaliiton jäsenkin. Oli tehnyt tällaisen omatekoisen sähkömoottorin kyhäelmän 23 ja tämä löytyy muuten Nuoren Voiman lehdessä. Siellä oli hyväksyttynä pieni rivi, että Holgeri on hyväksytty liiton jäseneksi. Perusti insinööritoimisto Rainton ja tämän tavallaan bulvaanitoimiston suojin hän sitten välitti puolustusvoimille tavaraa ja teki radiolähettimiä ja niin poispäin. Toi muun muassa tiedustelukalustoa Hallanmaalle. Ja jatkosodan alettua sitten alkoi tähän laitesuunnittelun johtoon päätyä nämä kyynelradioiden kehittäminen ja valmistus. Täytyy vähän harppoa tästä. Turkulainen radioamatööri Eetu Voltanen, joka on jo edesmennyt, niin teki mun mielestä aika mukavan urotyön aikoinaan. Vuonna 1995 hän kävi
löysi tällaisen Tarmo Eskolan, joka oli ollut mukana kehittämässä tätä kyynelradiota. Ja hän kävi haastattelemassa sitten tätä Eskolaa, joka oli tuolloin jo ikämies 82-vuotias, mutta muisti vielä hyvin asioita. Ja Eetu sitten tarkkana miehenä, niin hän hiukan sellaisella lapsenomaisella käsialallaan sitten kirjoitti kaiken puhtaaksi, mitä Tarmo Eskola oli puhunut, ja olipa hänellä mukanaan sitten nauhurikin, mutta se oli sitten unohtunut käynnistää siinä kaikessa jännityksessä. Sieltä oli sitten vain suurin piirtein 3 lausetta siellä nauholla. Mutta Eskola oli kertonut, että he siirtyivät Radiopataljonan kautta Varikkokomppaniaan 28.3.1940. Eli ihan siinä välivuoden aikana. Perustettiin pieni työryhmä, jossa olivat Eskolan lisäksi ainakin kapteeniluutnantti Spiltti, hän muisteli, Lars Puutti ja Lindros. Hän oli muistellut näitä nimiä ja kaikki ei ollut ihan ehkä tullut siihen vielä esillekin, mutta arviolta siellä oli 6-8 kaveria ehkä sitten tekemässä. Ja he saivat työtiloikseen Ignatiuksen huvilan, joka on vastapäätä Sibeliuksen Ainolaan siellä järvenpäässä. Sen kauniin tien varressa, mikä menee muun muassa sen aikaisen taistelukoulun ohitte. Sittenhän siinä on ollut paljon muita, nykyään taitaa olla Puolustusvoimien koulutuksen kehittämiskeskus edelleen. En mä tiedä, ainakin ennen oli. Ja ensimmäinen ehto oli se, että pojat pantiin saunaan, koska oltiin menossa kuitenkin tällaisen herrasväen huvilaan ja olemaan siellä ehkä pitkiksikin ajoiksi. Ja sinne huvilalle oli tuotu radiolaitteita, kaikenlaista päämajan tavaraa, niin kuin Tarmo Eskola mainitsi, että siellä oli näytillä ja niitä oli tutkittu kovasti sitten ja mietitty, että kuinka ne toimii. Ja sitten oli ruvettu pikkuhiljaa suunnittelemaan omaa laitetta ja sijoittelemaan paikalla tai siellä huilalla olevia toimitettuja elektroniikkakomponentteja, eli osia tällaisiin sikarilaatikoihin ja tekemään kytkentöjä. Eli päästiin kyllä aivan alusta liikenteeseen. Kaikki tarvikkeet tuotiin huvilan portaille ja huvilan ympärillä oli vartiomiehet windokkien kanssa yötä päivää. Ja samaten tuotiin ruuat ja kaikki tarvikkeet ja siellä oli sitten työkaluja oli mukana. Esimerkiksi tämä Lindros, joka tässä porukassa oli, niin oli sitten metallimies ja hän sitten väänteli koteloita ja pyöritti sorvia ja niin poispäin. Ja aluksi yritettiin tehdä virityspiiriä tällaisella induktanssilla ja varjometreillä. Venäläät harrasti tätä puolta ja arveltiin, että tästäkin päästään, tai tällä tekniikalla päästäisiin eteenpäin, koska ei ollut käytettävissä kunnollisia säätökondensaattoreita. Ja tämä Lindros sorvasi työkaluja ja osia ja sitä mukaan, kun tuli toiveita sieltä rakentajaporukalta. Ja aluksi tehtiin lähetintä, jossa oli putkena DLL-21. Ja vakavuutta parannettiin sillä lailla, että siihen laitettiin peltitötterö päähän vielä päälle. Käytettiin 1,4 tai 2,8 voltin hehkujännettä kytkentätavasta riippuen. Ja näin edettiin ja saatiin ensimmäiset vehkeet sitten koekäyttöasteelle ja 28.6. eli 28. kesäkuuta sitten saatiin signaalit ulos ja oli tullut komeasti aikalaisten kuvausten mukaan yli Tuusulajärven se signaali, mutta sitten oli Hallamaa hermostunut siitä, että sitä ei saa lähettää vielä, että se voi vihollinen kuulla ja kätyreitä varmasti oli joka puolella. No sitten Eskolan kontrakti, hän oli varusmies, niin se päättyi 5.9.1940. Ja siihen mennessä oli ensimmäinen 10 kappaleen kyynelsarja nähnyt sitten jo päivänvalon.
Ja protomallissa käytettiin tätä DLL21-putkea, ja se johtui todennäköisesti siitä, että DDD11-putkea, mikä siihen myöhemmin otettiin käyttöön, niin sitä ei ollut vielä kunnolla saatavissa. Se putki oli kyllä olemassa jo 30-luvun loppupuolella, ja mullakin on sellaisia vanhoja Popular-lehtiä, ruotsalaista Radio Popular tai joku vastaava, niin siellä esitellään nämä putkisarjat sitten jo. Eikä nämä metalliputkit oli olemassa, Philips teki niitä täyttä häkää, ja amerikkalaisen esikuvan mukaan, Amerikasta ne varmaan tuli, mutta niiden saannissa oli sitten suuria vaikeuksia, ja DLL21 valintui varmaan ihan sen takia, että oli 1940 tarkoitus pitää Helsingissä ne olympialaiset, ja Yleisradion työpaja valmisti kenttäradion-puhelimiksi näitä kukkopillin esikuvia, joissa oli 2 kappaletta DLL21-putkia. Ja näitä putkia oli sitten toisin sanoen saatavana pieni määrä, joka kuitenkin loppui aika pian, ja Lautkari joutui sitten hakemaan niitä Ruotsista henkilökohtaisesti lisää. No, tässä on yksi tällainen prototyyppi. Tämä on OH4 Urho Pertta, onko paikalla? Omistaa tällaisen laitteen, ja tämän kuvan on ottanut 4 pikofaradia. Joskus lähettäneet mulle sitten ihmeteltäväksi, ja mä kyllä tykkäisin, että tämä voisi olla kyllä ihan alkuperäinen kyynel-prototyyppi. Kuten näkyy, niin siinä on nyt käytetty tätä DLL21-penttodia, jonka valmistus aloitettiin 1938. Ja tähän tehtiin aluksi variometriviritystä, suunniteltiin. Tässä oli kela olemassa. Mutta sitten tämä hylättiin tämä koko rakenne, kun huomattiin, että alettiin saada DDD11-putkia. Mutta ei tästä ole kovin paljon tietoa, että mikä tämä saattaa sitten olla myöskin tehty jo 40-luvun puolella, että tämä ei ole ollenkaan niitä ensimmäisiä prototyyppejä, vaan tämä on sitten jo selvästi prototyyppisille M5:lle. Tässä on kyynelmallit, ensimmäinen lähetin M4, ja sitten, joka oli toteutettu siellä DD11-putkella, sitten otettiin uuden kerran toi malli 5:ssä DLL21 käyttöön. Ihan tarkkaan ei ole tietoa, että minkä takia otettiin, että oliko siinä syynä se, että ei saatu niitä peltiputkia enää, kun sota tuli, niitä varmaan niitä menekin kasvoi suureksi. Ehkä niitä oli vaikea saada, tai sitten tuossa toisessa putkessa oli kuitenkin jotakin edullisempaa, koska sitten sehän jäi myöskin vakioputkeksi malliin 10 ja malliin 11. Sitten tässä on tämä töpöradio, joita viestilotat valmistivat ja jolla kuunneltiin Lahden pitkäaaltoasemaa. Lähettimellä vaan lähetettiin tietoa partiolta Suomeen päin, mutta vastaukset tuli sitten viiveellä sieltä Yleisradioaseman kautta, joka ei nyt tietysti ollut hyvä vaihtoehto, ja alun alkaenkin oli tarkoituksena, että kyynelleen tulee vastaanotin, mutta niin kuin Jalanderi on maininnut muistelmissaan, että syynä siihen, miksi sen kanssa jouduttiin aikailemaan, niin oli juuri se, että ei ollut niitä säätökondensaattoreita olemassa. Niistä ei tullut tarpeeksi stabiileja noista vehkeistä. Ja sitten kun siihen tehtiin sellainen ovela kartiolaakerointi, niin siitä saatiin niin tarkka siitä itse tehdystä säätökondensaattorista, että sillä päästiin sitten eteenpäin. Täytyy muistaa, että ollaan sota-ajassa ja kaikkinaisen tavaran komponentin saaminen oli kyllä kiven alla. Tässä on näitä hiukan arvioitu, näitä määriä, että mitä on nyt sitten tehty näitä, että
toi M4 protosarja oli 10 kappaletta ja sitten varsinainen sarjavalmistus on ollut ehkä noin 180 kappaletta. Ainakaan sen suurempia sarjanumeroja ei ole löytynyt. Mä en ole nyt käynyt katsomassa, toi Kari Yrjöviski on niitä tuonne nettiinkin kyllä laittanut niitä ja kerännyt niitä sarjanumeroita näistä Suomessa olevista laitteista, mutta en nyt ole käynyt katsomassa, onko siellä suurempaa. Onko joku käynyt katsomassa kuin toi 180, mutta sanotaan, että noin 200 kappaletta ehkä niitä tehtiin. Töpöjen määrästä nyt ei ole varmaa tietoa sitten, mutta epäilen, että niitä kyllä tehtiin satoja sitten lopulta. M5 tehtiin alkuvuoden 42 jälkeen noin 150 kappaletta. Ei siis, anteeksi, tuossa oli töpö, niin mä arvelin, että noin 100 kappaletta on ehkä tehty. Ei juurikaan sen enempää. Niitähän ei ole säilynyt kuin 1 kappale sitten, ja nyt sitten, kukas kerho se nyt teki sitten, teki täydellisen replikan. Muistaakseni se oli Utin perinnehuoneessa Laskuvarjon jääkäreillä oli ollut tällainen, tai on tällainen laite, mikä on ainoa tunnettu alkuperäinen. Ja sitten seiskoja, kun saatiin se puoli pystyyn, niin tehtiin kyllä yli 300 kappaletta, varmaan voi olla 400 tehty. Ja 10 tehtiin 150 kappaletta ja 11 150. Plus sitten ne Ruotsissa tehdyt mallit kaikki. Näistä oli osa oli sitten X-malleja, joka tarkoitti, että niissä on kiteenkäyttömahdollisuus. M12 on ollut paljon keskustelua sikäli, että minäkin olin sitä mieltä, että niitä on tehty ehkä tusinan verran tai jotakin, mutta kyllä mä epäilen, että niitä tehtiin se 100 kappaleen sarja niitä ainakin. Että ainakin niitä näkyy niin monessa kuvassa tuolla vanhoissa kuvissa niin eri yhteyksissä. Että ehkä päästään tuollaiseen. Ja onhan niitä nyt säilynytkin sitten vähintään tuo 12-10 kappaletta, mitä mäkin tiedän. Sitten lautkari M14 kanssa askarteli kovasti, koska on löytynyt piirustukset, jossa hän on suunnitellut tällaista mallia 14. Mutta se ei ole mun tietääkseni koskaan nähnyt päivänvaloa. Ehkä prototyyppi on tehty, mutta ei ainakaan sarjavalmistukseen yltänyt. Nyt huomaatte varmaan, että täältä puuttuu sitten numeroita välistä. Ja mä tapasin kauan sitten Jalanterin ja kysyin Jalanterilta, että mitä nämä välimallit oli. Mutta Jalanteri ei muistanut asiaa. Se sanoi, että ei hän kyllä muista, että mitä siellä niin kuin tapahtuu. Ja Esko Jokisen vainaan kanssa sitten keskusteltiin kerran puhelimessa tästä samasta asiasta. Ja hän oli Jalanteria myöskin sitten pommittanut, että mitä nämä välimallit oli. Ja no, saman vastauksen oli saanut kuulla. Jokinen oli sitten ehdottanut Jalanterille, että mitäs jos me hypnotisoitais sun, niin sä voisit kertoa tämän salaisuuden, että mitä nämä sitten oli. Mutta Lautkari on tämänkin asian kyllä pelastanut. Hän on muistellut, että erässä tekstissä, että kaikki välimallit olivat kyllä olemassa ja ne tehtiin, mutta oli prototyyppejä ja enemmän tai vähemmän onnistuneita ja joutuvat siinä mielessä sitten roskakoriin. Ja tässä on näitä teknisiä tietoja, näitä nyt ehkä turha kerrata, kun tässä nyt asia etenee, kello käy. Mutta tässä on kuitenkin kuva tästä M4 ja tässä tietysti viehättää erittäin paljon se, että tämä on niin kompakti kaiken kaikkiaan tämä rakenne ja tiivis, ehkä liiankin tiivis, nimittäin sota-arkistosta löytyy kyllä tällaisia palautteita, kun on joukolta koottu ja kysytty, että mitäs muutetaan ja miten vielä parannetaan ergonomiaa, niin oli siellä sanottu, että on tullut kosteutta sinne sisälle, koska tämä oli tosiaan niin tiivis, että noissa oli kumiset tiivisteet niissä, mitä vähemmän avattiin, ja sitten niissä, joita enemmän avattiin, niin oli niin kuin pyyntönä vetää ohut vaseliini niihin aika hienoihin
jenkoihin, jotta saadaan sitä tiiveyttä lisättyä, mutta sitten vesi tuli kuitenkin sinne sisälle lopulta. Tässä on nyt näköiskuvana näkee se mun omasta M11 virityskortti, mutta se on hyvin samanlainen ollut tuossa myöskin. Ja tässä on kuvia sitä M5 sisustasta ja käytettiin sitten samaa koteloa, kun niitä kerran oli tehtiin suurehkoja määriä tamperelaisessa valimossa, joka oli erikoistunut tällaisen puukaasutinlaitteiden ja kaasuttimien valaamiseen. Heillä oli tietotaitoa tehdä tuollaisia kyynelkoteloitakin, mutta tässä on tosiaan tapahtunut aika paljonkin sitten radikaalia muutoksia. Tuo kauneus menetettiin tuosta edellisestä sikäli, että toi putki ryösti ensinnäkin tuo hehkun pariston tila, joka oli tuossa, ja sitten tämä jouduttiin putki sijoittamaan vähän eri tavalla. Ja tämä virityspiirikki on tuon putkin imperanssista johtuen on täysin erilainen, että se hieno pieni kela, mikä oli tuossa vanhassa mallissa, niin korvattiin tuollaisella isommalla. Ja näihinkin tehtiin tosiaan alun pitäen sitten myöskin virityslaitteet samalla tavalla kuin se oli se prototyyppin kuva, mutta havaittiin, että ne ei toimi tyydyttävästi ja näin ne hylättiin. Ne purettiin pois. Sieltä näkyy, M5 näkyy useissa ainakin, niin en tiedä näkyykö kaikissa, mutta siinä on jäänyt niin kuin varjo siitä kelasta vielä ja se kelan kiinnitysruuvi on tässä olemassa. Ja sitten tähän lopulliseen tuotantomalliin niin pantiin toi hehkujen kytkin tuonne tyhjään paikkaan. Nyt sitten myöskään se ajatus, että oltaisiin voitu samoja antenneja käyttää M4 ja M5 välillä, niin se romuttuu myöskin tässä ihan täysin, että M5 tuli ihan oma antenni ja oli kova ukaasi siitä, että näitä antenneja ei saa sekoittaa toistensa kanssa. Myöskin jotakin muita pieniä muutoksia siinä tuli. Ja tässä on töpöstä kuva ja sehän oli ilmeisesti hyvinkin nopeassa aikataulussa tehty viritelmä, koska se tehtiin tällaisen Partinax-putkeen, jossa oli myöskin Partinaxia nämä päädyt ja siellä oli ihan banaanikosketttimet ja virtajohtoa varten oli piuha toisessa päässä ja sitten kuulokkeet saatiin siinä toisessa päässä oli antenni ja sitten sanomaliike käytiin tällaisella peitejutuilla. Hei, voidaanko tämä, missä on järjestäjä, niin mennä sen verran ylitte, kun mäkin joudun menemään ylitte, vai pitääkö lopettaa tähän? Mitä Kari sanoo? Anna mennä vaan. Ketäs Karin jälkeen on sitten vielä? Joo, mä jätän tästä yhden osion pois. Mulla oli ihan lopuksi, jos aikaa riittää, niin tarkoitus puhua vielä moottoritorpedoveneen taiston radiovarustuksista. Se on oma maailmansa ja hieno aihekokonaisuus, mutta jätetään se sitten johonkin toiseen kertaan. Ja tässä on tämä vastaanotin, ja tässä taas mun mielestä näkyy hyvin tämä suunnittelun hyvyys, että se saatiin hienosti ympääntymään kaikki tuonne rasiaan. Tämä on valettu tämä kotelo myöskin, mutta ei sillä tavalla enää tiivis kuin toi lähettimen kotelo, ja varmaan sen takia huomattiinkin, että ei kannata tehdä liian tiivistä, koska sitä kondenssivettä sinne saattaa kuitenkin tulla ja tällainen pikkusen hengittää, mutta tietysti näiden potikkojen ja muiden asteikkojen ja liittimien läpivieminen tiiviisti olisi ollut aika mahdoton tässä toteuttaa. Tässä on näitä taajuusalueita. Tässä on tämä antenni ja Jalanderi oli aina erittäin hyvillään siitä se sanoo, että kyynel ei ole mikään ihmepeli, vaan se on hyvä konstruktio, ja sitten hän jatkoi samaa hengenvetoa, että sen kyyneleen voima piileekin tässä antennissa. Antennihan oli tällainen inverteri V väärinpäin pantuna. Eli V-antenni sitten, jos on inverteri V väärinpäin, niin se on V. Eikö se mene ihan oikein?
No kuitenkin tämä oli tietysti nopea pystyttää ja joku älypää, niin kuin joku näistä mestareista oli muistellut myöhemmin, niin tämä keksittiin Järvenpään kurssilla ja sitä ennen oli kokeiltu monenlaisia dipoliantenneita. Ja ei oltu oikein päästy sitten yksimielisyyteen, että mikä se voisi olla se hyvä antenni tähän. Niin joku oli ehdottanut, että käytetään tällaista, ei tätä syöttöjohtoakaan ollenkaan, vaan laitetaan se suoraan tästä laatikosta ulos ja tähän tulee pieni narunpätkä noin metrin korkeudelle ja sen jälkeen lähtee nämä viikset. Ja nämä viikset viritetään aina sitten sen mukaan, että millä taajuudella toimitaan. Eli täällä oli tällaisia käännöspisteitä olemassa. Ja kun päätyö lähti matkaan, niin heti siinä irtauduttua niin tehtiin koeyhteydet ja sitten tuli sen jälkeen se kuolualue, josta ei oikein saatukaan enää yhteyttä ja niin poispäin. Tämä suuntakuvio täytyy olla aika pystys, koska tämä jätti kuitenkin kohtalaisen kuolleen alueen, puhutaan muutamasta 10 kilometristä 100 kilometriin ehkä. Hyvin matala oominen kaiken kaikkiaan. Alun pitäen näille laitteille ei ollut minkäänlaista kotelua, vaan ne sullottiin reppuihin ja sitten huomattiin, että se ei ole paras tapa, koska ne oli sellaisia hikisten vaatteiden kanssa, mikä varmasti ainakin sitä kosteuspuolta lisäsi, mutta myöskin sitten näiden kytkeminen, kun ollaan tuolla pimeässä mettässä kovassa pakkasessa, niin on aikamoinen fakiritemppu. Ja niin laitteita tuhoutuukin sitten jonkun verran, kun pantiin hehkut ja anodijohdot väärinpäin, niin kävi. Ja joukot rupesi sitten itse jo tekemään näille kaikennäköisiä pieniä viritelmiä. Olipa joku pannut sikarilaatikkoonkin, juustolaatikkoonkin nämä laitteet ja topannut ne sitten sanomalehdellä sellaiseksi klimpiksi ja käytteli sellaista sitten tyytyväisenä. No sitten näille tehtiin kuitenkin sitten tällainen Tampereen Pahvinjalostus Oy. Teki tällaisia ihan vakion matkalaukkuja, näissä on hiukan läkkipeltiä reunoissa ja nämä on niitattu kiinni ja tämä on ihan tuollaista tavallista matkalaukkukartonkia, niin tehtiin tällaisia tyköystyviä koteloita ja täällä on telinä sisällä, missä on sitten hehkuparistolle, anodiparistolle oli tila. Ja tähän saatiin kuulokkeet kiinni ja avain ja niin poispäin. Että huomattavasti ergonomia parani ja hiidet tässäkin tuollainen sitten menee paremmin sitten jotenkin. Kyllähän työssä voi vähän hakata, mutta kuitenkin. No sitten tietysti ihan selvänä jatkokehitysmallina oli se, että nuo kaikki yhdistyy yhdeksi ranssimalliksi ja tuli tämä malli 10 VR High. Ja sen jälkeen vielä tehtiin kokeiluja malli 11 VR-hakille ja oli se tuotannossakin ja siinä oli joitakin muutoksia tähän nähden. Muun muassa tässä etulevyssä oli hiukan eri tavalla nämä liittimet aseteltu ja sitten 11 oli sarjaan kytketty, kun tässä oli pushpullissa tämä päätähti. Ja kiteitä käytettiin sikäli kun niitä saatiin, mutta kiteiden materiaali oli niin lujassa sodan aikaisessa Suomessa, että sitten kivikokoelmista kerättiin kidemateriaalia tai kattolampuista tai missä tuollaisia kideelementtejä saattoi löytää. Ja Toivo Leiviskä tunnettuun ja osaavaan tapansa sitten valmisteli tällaisia kiteitä. Näitä on jonkun verran säilynyt ja nämä on kyllä sellaisia aarteita, että näistä ei sitten helposti kannata luopuakaan. Osassa on Leiviskän nimi ja en tiedä sitten panikohan kaikkeen näihin ja oliko tämä malli ja Leiviskän suunnittelema malli vai oliko tämä yleinen malli. Ehkä muuallakin tehtiin tätä kotelotyyppiä. Ja sitten tässä on tämä M12, jolla haettiin sitten suurempaa tehoa ja tämä parina käytettiin mallia 7 vastaanotinta. Myöskin malli 7 jonkun verran kehittyi sikäli, että siinä ainakin osa tehtiin
alueeltaan kaksiosaisena. Siellä on kun vääntää vaan taajuusnuppia, niin sieltä tulee se toinen alue vastaan vielä. Näiden määristä ei tosiaan tiedä, mutta noin 10-12 on ainakin säilynyt, niin voisi kuvitella, että on tehty sitten se 100. Nyt mä oon tainnut suurin piirtein aikani puhua, mutta tässä olisi pari kuvaa, olisi ollut tästä, mutta kuinka kiirettä on? Jos 5. Okei. No joo, tietysti sitten on kiinnostavaa mennä vähän muihinkin elementteihin, ja tässä tapauksessa olisi tämä Taiston moottoritorpedovene, joka oli suomalaista työtä. Niitä tehtiin 6 kappaletta kaiken kaikkiaan, joista 4 kappaletta sota-aikana, 43, ja 2 kappaletta sodan jälkeen. Silloin oli italialainen esikuva, ja sen nopeus oli noin 50 solmua. Siellä oli 2 kappaletta tuollaista 1150 hevosvoiman konetta, 11 miestä, 22 tonnia painoa ja sitten lähes 18 metriä ja lähes 5 metriä ulottuvuutta eri suuntiin. Aseistuksena oli Madsen ja 2 kappaletta 45 sentin torpedoa. Ja tätä käytettiin, tämä ehti sotaa sitten vuonna 1943-1944 käytettiin vielä sotatoimissa ja muun muassa huoltokuljetuksia ja tällaisia vastaan. Plus sitten Viipurin laajan vetäytymistä vaiheessa. Jouduttiin tietysti muuttamaan moottori tykkiveneeksi Pariisin rauhansopimuksen mukaisesti. Käytössä 60-luvulle asti ja myytiin siviilikäyttöön. Näitä on hyvin paljon ollut, tai moni näistä on jäänyt vielä elämään sitten siviiliveneen. No, hänen veneen radiolaitteista, niin sotaväki halusi kovasti tällaista taisteluradiota itselleen, joka toimii ultralyhyillä aalloilla. Voitte kuvitella se, että torpedovene hyökkäykset on hyvin intensiivisiä ja tarvitaan monen veneen yhteistyötä, kun lähdetään höökimään, ja tuollainen taisteluradio oli erittäin kätevä. Ja niinpä kokeiltiin tällaista Philipsin DR38 70 MHz mallia ja muutamia saksalaisia laitteita. Talvisodan sytyttyä Philipsiltä tiedusteltiin tällaisia toimitusvalmiuksia ostaa suurempia määriä, mutta niin kuin tiedetään, niin sota tuli siihen sitten väliin myöskin vähän joka puolelle, ja niinpä Philipsinkin toimitukset jäi kyllä sitten toimitusta vaille. Saksalaiset nappasivat ne sieltä välistä. Mutta kotimaassa oli kuitenkin olemassa DR38-radio ja sitten alettiin kokeilla Helvarin ja Helbergin vastaavilla malleilla. He ilmeisesti tutkailivat hyvin tarkkaan sitä Philipsia ja tekivät siitä omaa mallia ja ehkä keksivät jotakin uuttakin siihen. Ja todettiin, että tämä Helbergin radio pärjäsi paremmin näissä kokeissa. Ja 43 purjehduskaudella tutkittiin sitten, siitä on jonkun verran dokumentteja olemassa, kun niitä jaettiin sinne veneille, niitä radioita, ja todettiin, että ne on täysin kelvottomia, ne ei pysy taajuudella. Niiden kantomatka on alussa ehkä 3 kilometriä, mutta sitten kun putket vähänkin kului, niin ne kantomatkat lyheni. Ne aiheutti suuria häiriöitä aluksella, tai aluksen sähkölaitteet aiheutti niille häiriöitä, että niille ei oikeastaan voinut tehdä mitään. Ja häiriöitä tuli myöskin HF-radioksi. Siellä oli pommiradiot, jos tiedätte, tämä pommiradio, mitä käytettiin pommikoneessa, siitä se on saanut nimensäkin, eli tätä P1214 YPV-mallia. Niin havaittiin, että sekin häiriintyy toi radio erittäin pahasti, että sitä ei voi oikeastaan käyttää yhtä aikaa ollenkaan. No, tämä pommiradio, vaikka sitä otettiin laivastolle 20 kappaletta lisää, mä en nyt ihan tarkkaan tiedä, että tuliko ne laivaston käyttöön vai ottiko ilmavoimat ne kuitenkin sitten
sitten välistä, mutta kuitenkin lopputulema oli se, että näille aluksille tuli HF-radioksi VR, eli Bertha. Ja Berthaa on luonnehdittu erittäin hyväksi radioksi, myöskin erittäin häiriövapaaksi radioksi. Siinä oli enemmän tehoa, mitä itse asiassa laivuessa tarvittiin ja niin poispäin. Ja se oli mekaanisesti luja ja käyttökelpoinen. Joskin yhtenä huonoina puolena nähtiin vain se, että radistin pöytää piti korottaa, että se VR saatiin sinne alle sujautettua. Sehän oli jo silloin se metalli häkkyrässään ja oli sillä lailla hyvin vaimennettu sitten tuollaista veneen kulkua varten. Jos 50 solmuakin jopa ajetaan tai lähellekin sitä, niin se on aikamoista menoa siellä veneessä ja kaikki, mikä ei ole kiinni, niin varmaan irtoaa. No sitten myöskin antenniratkaisuja kokeiltiin ja päädyttiin siihen, että tulisi tällainen L-muotoinen antenni, jossa on tukisalot hytin sivulla ja keulassa ja vasenta tukisalkoa myöten tuli sitten radistin hytti. Radistin hytti oli ohjaamon alapuolella heti siinä etureunan tasalla. Mutta ankaria vaikeuksia oli näistä kenttäkoeraporteista johtuen. Todettiin, että esimerkiksi tämä antennilanka niin helposti väsyi poikki siinä hakkauksessa. Ja varsinkin jos siellä oli sinkkiä ja kuparia tai se oli jollakin tavalla tinottu, niin se katkesi satavarmasti. Ja näitä sitten kehitettiin. Ja samaten toi HF-antenni, niin miehistö sanoo, että ensi kaudelle ei tuollaista radiota enää sitten saa tuoda tänne, että täytyy olla parempi radio, mutta kuitenkin sitä sitten talven aikana kehitettiin siinä määrin, että siitä saatiin vähemmän häiriöherkkä. Joskin sen taajuuspysyvyys oli edelleen suuri ongelma, mutta myöskin kantomatkaa pystyttiin lisäämään siihen 5-7 kilometriin, mikä oli sitten jo riittävä. Ja tuo kantomatkan lisäys tapahtui muun muassa sillä, että tehtiin alun pitäen ollut V-muotoinen antenni, niin korvattiin tällaisella sateenvarjo-tyyppisellä antennilla. Mutta ei ole sitten siitä. Nythän tämä taistovene on nähtävinä siellä Turussa, että siellä kannattaa kyllä käydä katsomassa. Häiriönpoistoa lisättiin suodattimia lisäämällä ja niin poispäin. Niistä saatiin siedettäviä, mutta niistä ei koskaan päästy eroon. Ja myöskin viestiliikenne oli täysin muokattava omanlaiseksi, koska se toiminta siellä merellä on siinä vaiheessa niin nopeata, että ei ole aikaa salata minkäänlaista sanomaa, vaan kaikki täytyy antaa reaaliajassa. Voi kuvitella, että tämä olisi niin kuin ilmasotaa, missä hävittäjä kiertää ympyrää ja ampuu kovasti toisia ja sieltä toinen huutaa toiselle neuvoja ja niin poispäin. Niin tämä torpedovene hyökkäys on hyvin saman tyylistä touhua. Ja niinpä lopulta kehittyi se systeemi sellaiseksi, että asemat käytti päälliköiden etunimiä, niillä kutsuttiin toinen toisiaan ja sitten oli oma hyvin suppea sellainen slangi, mitä käytettiin siinä taistelutoiminnassa. Kaikki viestikoodit jäi pois laivalta. Siellä lopulta oli salkku, jossa oli laivakuvasto, viestitaajuudet ja sitten joku kolmas paperi. Mutta hyvin vähäiseksi meni. Tässä on nyt kuva tästä taistosta, niin HF-antenni lähtee täältä toisesta tukisalosta menemään tänne keulaan ja täältä toiseen ja sieltä sitten alas tänne vasemmalle puolelle, missä oli sitten se radistihytti. Ja taisteluradion ultralyhyen aaltojen omaavan radion antenni on tuossa noin 3 metrinen salko, jossa on sitten. Tässä on nyt vielä, mä powerpointasin siihen ihan tuollaisen V-dipolin, mutta sitten se oli ainakin jossakin vaiheessa sitten vähän toisen mallinen. Tässä on kuvia. Siinä näkyy viestityslamppu. Viestityslamppu oli aina mukana vielä varajärjestelmänä. Se oli hyvä otettu esille. Tähän aiheeseen iso on, niin täyttää 95, mutta tässä painettiin muuttua. Kyllä,
Joo, viestityslampuja sekä viestilippuja oli myöskin vielä mukana. Että ne oli niin kuin varajärjestelmänä, koska kuitenkin toimittiin aika lähellä toisiaan melkeinpä, tai yleensä näköyhteydellä, kun nämä hyökkäsi nämä veneet, niin näihin perustui. Ja usein nimenomaan tämä radio, tosiaan tämä UV-radio, niin ei aivan täyttänyt kyllä niitä toivomuksia, mitä sille esitettiin. Mutta vanha Pertta päässä saa taas kunniaa, että sitä on aina kehuttu. Kiitoksia mielenkiintoista. Jos vielä jotakin kysymyksiä tulee, niin äkkiä vastaan, mutta tosiaan seuraava odottaa.